Antisankari olisi ollut ainakin tiedossa. Joo, ei tuommoista sua kyllä kellekään tollanen mene. No ei, Shuldikov. Provorov painottomalla puolella aivan vapaana. Maalin edessä loistava paikka. Kamenev ratkaisee tämän ottelun. Venäjä etenee välieriin. Ja kapteeni kantaa vastuun. Kun 5 minuuttia pelattu jatkoaikaa, saadaan tässä ottelussa ratkaisu. Ladislav Kamenev, Venäjän joukkueen kapteeni, on sittenkin se suurin sankari venäläisittäin tässä ottelussa. Jatkoaika maali. Ja niin se on, että tilaa maalin edessä on valtavan paljon. Ja aivan uskomattoman hieno Tanskan taistelu ei sittenkään riitä välierässä Venäjää vastaan, vaan se rutiinitaito, yksilötaito lopulta tuo Venäjälle paikan mitalipeleissä näissä jääkiekon nuorten maailmanmestaruuskisoissa. No näin se just on, että sit kun Venäjä alkoi pelaa tuossa kolmannessa erässä, niin kyllähän se niin kuin näki, että se on todella hyvä ja vahva jengi, mutta se 2 erää, mitä siellä Venäjältä nähtiin, niin se oli aika heikkoa tekemistä.